Tervetuloa puheenajan podcastiin ja tänään meillä on aiheena katuväkivalta Tukholman lähiössä Ruotsissa ja ensihoitajan silmin. Ja me ollaan saatu tänne vieraaksi Kari Hautamäki, kirjailija ja ensihoitaja. Tervetuloa. Kiitoksia. Ja mun nimi on Leevi Leivo ja mun kanssa täällä tänään Rami Kurimo ja ohjelmahan löytyy YouTubesta sekä podcast-alustoilta. Joo, tervetuloa myös mun puolesta. Kiitos. Jos lähdetään tota, kysymyksille liikenteeseen. Sulla on, Rami, mietitty joku alku? Kysteri tähän, niin lähdetään sinne Joo. Mitä tota, Kari, muistaksen vielä sun ihan ensimmäisen keikan silloin, kun sä olit Tukholmassa? Et minkälainen se oli ja mitä siitä on mielään? Ensimmäinen keikka Tukholmassa. Uh, itse asiassa, joo, uh, mun piti vähän aikaa miettiä, mutta tota niin, uh, ensimmäiset kolme työvuoroa kuulu tämmöiseen niin kuin perehdytysjaksoon. Piti olla niin kuin kolmantena autossa ja katsoa niin vähän tutustua siihen paikalliseen, paikalliseen niin kuin toimintakulttuuriin ja näin poispäin. Se oli eka, eka yövuoro ja mä olin kolmantena ja ensimmäinen keikka me saatiin psykiatriselle osastolle keikka, kun semmoinen nuorehko naishenkilö niin, oli hirttänyt itseä. Se oli se eka. Kuulostaa, kuulostaa aika raffilta. Äm, mitä vuotta tämä oli? 2019. Syyskuu 2019. Okei. Okay. Eli kuinka kauan sä oot nyt sitten kaiken kaikkiaan ehtinyt Ruotsissa Allahummissa? No silloin syyskuussa tulee, tulee se kolme vuotta täyteen. Että tota niin, siellä mä oon tosiaan syntynyt ja, ja, ja koulut aloittanut ja kymmenen vuoden iässä tultiin, tultiin Suomeen ja sitten ollut sen 26 vuotta tässä välissä Suomessa ja silloin kun 19, niin lähdin takaisin, takasi sinne Ruotsiin. Joo. Tänään tosiaan aiheena on tämä katuväkivalta, mutta voisi sitä ennen vielä pikkasen käydä sun omaa henkilöhistoriaa läpi ja sitä, että mikä, mikä aikana on sut saanut kiinnostumaan ensihoitajan työstä. Joo. <laughs> Joo. Tota niin. Itse asiassa mä en ole missään vaiheessa ikinä elämässäni ollut kiinnostunut ensihoitajan töistä. Tämä oli, tää oli täys sattuma ja vitsin ja jonkunnäköisen vedon, vedonlyönnin tulos. Eli tota niin, ää, siellä, siellä, Ruotsissa jo niin, ää, aika, aika vilkas lapsi ollut aina ja tota, niin, joudun jo monesti poliiseen kanssa. Siis ei mistään niin kuin vakavista rikoksista, mutta mua aina etsittiin pitkin katuja, kun mulla oli muuta parempaa tekemistä kuin olla eskarista tai koulussa. Niin poliisit sitten aina haki ja palautti, palautti kotiin. Ja vanhemmat sitten koki, että sitä jonkunnäköistä ylimääräistä energiaa pitää saada niin kuin päästä purkaa urheilun kautta. Ja pelasin sitten futista ja lätkää siellä. Ja slalomia harrastin talvisin kanssa, niin niitä tein. Ja sitten kun tultiin Suomeen, niin mä testasin sitä futista ja lätkää Lahdessa. Ja aika nopeasti hävisi motivaatio, en muista miksi. Slalomia ei oikein toimi, sillä on Messilän pieni tösä, niin sekään ei oikein innostanut. Ja joku, joku päivä sitten Mutsi vei ensimmäisiin mäkihyppyreeneihin. Niin siihen sitten tykästyy siihen lajiin ja sitä, sitä tehtiin niin kuin aika pitkään. Ää, nousin nopeasti näihin kansallisiin valmennusryhmiin. Yhdistetty oli siis, että hyppy ja hiihto, niin se mun laji. Ja tota niin, se oli kivaa aikaa, mutta pari viimeiset vuotta, niin ää, ää, en tiedä. Kilpailu oli kovaa joukkueen sisällä, kansainvälisesti kovaa jotenkin koin, että jonkunnäköinen, niin kuin liikkumisen ja urheiluilo oli hävinnyt siitä touhusta ja sitä jonkunnäköistä pahoinvointia, pahaa oloa alettiin sitten lääkitse aika usea, useasti niin kuin alkoholilla. Ja yksi onneton kisareissu, niin tuli lähetty kisoja edeltävänä iltana muutamalle oluelle, joka ei sitten jäänyt siihen pariin kolmeen olueeseen. Ja tota niin, seuraavana aamuna kisapaikalle ja mä olin vielä ihan tosi, tosi kännissä. Ja, ja, sieltä sitten hyppäsin ja totta kai, koska olin niin humalassa, niin kaaduin ja ambulanssi tuli, tuli noukkimaan ja sairaalaan verikokeisiin ja reilu, reilu promille oli vielä veressä ja alkoholia. Sitten tuli sitten kilpailukielto, ja jätkät heitti sitten, että koska mä olin ne pari viimeistä vuotta, kun mä voin vähän huonommin, niin aina silloin tällöin, niin, tai vähän useammin ambulanssilla mennyt sairaalaan, niin jätkät sitten heitti, että tuolla ambulanssilla kulkemisesta voisi saada rahaakin ja siitä se ajatus sitten lähti. Okei, mun on pakko tuosta kysyä, että tota, mä, mäkin hyppy Sit, kun no, nostit itse nyt tuon alkoholin mukaan, niin no, monet tai suomalaiset tietää edes menee Matti Nykäsen ja tavallaan sen, niin mitä sä näet, että onko se alkoholikulttuuri muuten niin kuin taas mäkihyppypiireissä niin kuin jotenkin laajasti läsnä? Tuli vaan siis mieleen, koska jos se on sulla ollut, niin tai loppuvaiheessa, niin onko se niin kuin yleinenkin juttu ollut siellä piireissä? Onhan se ollut, että niin kuin mä en voi sanoa, en voi niin kuin puhua tämän päivän mäkihyppäistä. Jos mulla, mä oon saanut semmoisen käsityksen, että esimerkiksi yhdistetyn maajoukkueen urheilijat tänä päivänä on todella, todella kovia urheilijoita, että ne reenaa ihan HC. Niin, ja olen saanut, Petter Kukkonen päävalmentaja, entinen niin kuin joukkuekaveri, niin jos mä yhtään on käsittänyt Petterin äh, sanomisia oikein, niin ne ei ryyppää enää yhtä samalla tavalla kuin me joskus silloin nuorempana. Mutta et on, ei sitä voi kiistää, että alkoholi on, on kulkenut mäkihypyssä aina aika hevisti mukana. Mutta ei vaan mäkihypyssä. Kyllä mä oon joskus lukenut jotain referaatteja ää, niin kuin tutkimuksista, että esimerkiksi joukkueen laje, lajit, Siis vanhemmathan monesti ajattelee, että lapsi pitää saada urheilupariin, jotta se välttää huumet ja näin poispäin. Niin jopa lätkä futis, missä on se ison porukan paine, niin riski esimerkiksi päätyä kannabiskokeiluihin ja näin, niin on jo niissä suurempi kuin esimerkiksi niinku ihminen tai nuori, jolla on pari, pieni kaveriporukka eikä harrasta mitään. Niin kuin tämmöistä mä en, mä en tiedä sitten, mutta mä joskus luin tämmöisen artikkelin ja se oli hyvin mielenkiintoinen tämmöinen näppitieto. Joo ja joku aika sitten mä katoin, telkkarista sattui tulemaan, niin tämä Jere Karalahesta kertovainen tämmöinen dokumenttityyppinen, Joo. niin siinäkin just alkoholismi alkoholismia koska käytiin aika paljon läpi. Että kyllä sitä on, on niin suomalaiskin ur urheiluhistoriassa ja varmasti muissakin maissa niin kuin aika paljon ollut. Että. ja <laughs> kyllä legendoja on kuullut noista vanhoista 50-luvun hiihtäjistä, että kun alkoi tuota, niin 50, 50, kisassa, niin suksi tökkimään, niin sieltä tuli joku, joku tuota, niin huoltaja, antoi yhden tabletin tai jonkun pilleri ja yhtäkkiä taas niin kuin ihan, ihan eri vauhti päällä, että tiedä sitten, mitä ovat vedelleet. vedelleet. No, joo, mutta tosiaan aloitit siis alun perin, oliko se Päijät-Hämeen sairaanhoitopiirissä? Sitten joo, nämä joo, työt. Kyllä. Uh, Kuinka pitkään sä ehdit, ehdit tuota siellä olla töissä ja sitten voisiko sanoa, että, että minkälaista se oli nyt jos sitten vaikka näin jälkikäteen vertaa, vertaa sitten taas Tukholmaan? No on, olihan se niin kun, ja varmaan on edelleenkin niin kaksi eri maailmaa. Että niin Lahti, just päijät meidän Lahti niin Olisiko Lahdessa 100-120 000 asukasta? Pari, pari tämmöistä lähiötyyppistä aluetta, Mukkula ja Liipola, M mutta tota, niin ne väkimäärät on niin, kuin niin paljon pienemmät, että jos vertaa vaikka Tukholmaa ja Butchirkaa, missä maa enimmäkseen töissä, niin Butchirka on vain yksi lähiö Tukholmassa ja siellä on 100 000 ihmistä eli yksi lähio on koko, koko Lahden kokonen, niin siitä saa jo vähän osviittaa tai mielikuva ehkä, että niin kuin ne ongelmien laajuudet ja määrät on ihan eri tasolla. Jos mä mietin niin kuin sitten näitä Lahden lähiöitä, no Mukkulassa mulla ei ole työ, työasioissa ikinä ollut mitään ongelmia. Liipolasta on pari keikkaa, kirjoitin siihen ekaa kirjaa, mutta nekin on ei ne ollut mitään semmoisia niin uhkatilanteita niin kuin meitä kohtaan. Että ne, niin kuin sanotaan, vähän, vähän niin kuin jotka joutunut ongelmiin ja näin poispäin, mutta että niin mitä jotain todella varsin, että niin kuin luodit siellä lentelis päivittäin, niin siellä Liipolassa ja Lahdes, niin ei, ei semmoisia ongelmia ollut. Semmoinen vanha sanonta on, kun Lahti on Suomen Chicago – Joo. Niin äh, mitä sä itä, mitä ajattelet tästä? Äh, mä luulen, että se on, se on vanha huhu. Tai ei huhu, vaan vanha maine, joka on kyllä siis ihan oikeutetusti aikoinaan hankittu. Mutta äh, sehän juontaa sen Lahden Chicago-maine oikeasti jo niinku tuonne 1900-luvun alkupuolelle, kun Lahti alkoi niinku kaupunkina kasvaa. Ja Lahtihan on niinku rakentunut rakentunut niin kuin tehdastyön ympärillä. Niin, ja sitä por porukkaa populaa tuli Lahteen niin kuin ympäri, tuli Ven niin kuin Venäjältä ympäri Suomen, niin siellä on niin kuin, Lahdessa on niin sanotusti kulttuurit sekoittunut ja kohdannut äh, silloin 1930-luvulta lähtien ja se on se, niin kuin aiheuttanut sitä kismaa ja tämmöisiä niin kuin, nyrkkitappeluita, että niin kuin, siitähän se chicago on tullut. Ja nimenomaan se chicago juuri sen takia, koska se Chicago siihen samoin. Niin sillä on vähän samanlainen historia kuin Lahdella, että se on niin kuin, se kaupunki sen niin tehdastyön niin kuin, ympärillä. Mutta tota, niin, mä veikkaan, että rikostilastoissa Lahti ei edes suhteutettuna väkilukuun, ei ole niin kuin, Suomen pahin paikka tänä päivänä. Et se, se, on vain jäänyt niin kuin, pysyvästi kiinni Lahteen. Tosin Lahti on kyllä Euroopan, Euroopan neljänneksi suuri amfetamiinikaupunki. Mutta kai mun mielestä niin iso riski saada tai joutuu rikoksen uhriksi taitaa olla Helsingin rautiasema niin Suomessa. Se voi olla täysin mahdollista ja jos niin tämmöisen niin random väkivallan ää, kohteeksi joutumista Lahdessa, niin ei mun tarvitse pelätä yhtään, että niin kuin, jos, jos et se itse niin aukos nakarilla päätäsi jollekin, niin kyllä mä veikkaan, että aika rauhassa saa olla. Tai siitä on tosi huono tuuri. Millä tavalla tämä käyttö sitten taas, tai ylipäänsä päihteiden käyttö, on näkynyt tai näkyy sitten ensihoidon vinkkelistä? Että mm. tuoiko se siihen jotain semmoista niin erityispierrättä? Itse asiassa mun on pakko myöntää, että tota niin suurimmat ongelmat siihen aikaan, kun mä olen ollut Lahdessa töissä, Liitty alkoholiin. Et onko se sitten ollut mun, mun osalta niin NS-huonoa tuuria, että ei ole osunut kohdalle niin tämmöisiä tosi hc niin huumeista johtuvia keikkoja? Ää, mutta niin kuin mä sanoin, että niin kuin Lahti on Euroopan neljänneksi suurin amfetamiinikaupunki, niin pakkohan siellä on tapahtua sen takia asioita. Ää, mutta ei ole mulle osunut. Et ne on, on enemmän ollut niin kuin alkoholin tai sitten sekakäytön. Mutta mitä on käytetty sekaisin, niin, niin, niin sitä en tiedä. Muutama, muutama, keikka tulee mieleen, että joku alaikäinen on ollut ihan kantuvea ja sitten on niin kuin että mikä on ja viety, sairaalaan, mutta että mä en tiedä niistä sitten niin kuin lopputulosta yhtään sen enempää. se mahdollisena, että joissain tapauksessa sitä saatettaisiin olla soittamatta äh, niin kuin paikalle, jos, jos niin kuin on pelko siitä, että voi aiheutua jotain seurauksia sitten, jos, jos niin on, on, huumeita mukana. Itse asiassa nyt kun kysyt, niin tuli yksi keikka. <lösharja> Tata, niin, tää, tää oli, tää oli hauska, tota, niin, Tämä lahesta oli, hauska. yksi kundi oli saanut ää, niin sähköiskun ja se... Tota, niin, ei meinannut niin ollenkaan paljasta, että, mi, miten se, Et se, odotti, odotti meitä siellä alhaalla vastassa. Ja ei yhtään niin paljastaa, paljasta, että mikä, mikä tämä juttu, että mistä se sähköisku on tullut ja näin poispäin, että lampua vaihtaisi kuulemma. No sitten me ei nyt menty sinne asuntoon sisälle, mutta tota niin, mä en muist, se sitten paljastui myöhemmin, että siellä oli ollut yksi Lahden suurin kannabiskasvattama. se todennäköisesti oli ollut sitä lampua vaihtamassa ja saanut se, se sähköiskun siitä, mutta tota niin, no työtapaturma hänelle. <coughs> Joo, niin tuossa tulee just se kysymys, mitä välillä kans pohditaan, että kun alkoholi on se laillinen päihde täällä Suomessa mm. sitten huumeet nyt on laittomia, niin sitten alkoholista on paljon herkempi kynnys ehkä jos hakeutuu hoitoon Joo. ja mu muuten. Niin sitten piilotellaanko huumeista aiheutuvia haittoja, jotka sitten itse asiassa vaan lisää niitä haittoja, niin se on hyvä kysymys tietenkin. Jo, Eikö siitä ole tutkimuksiakin tehty? Tuolla Tanskassakin on se, mikä on vai mikä, mikä se on, missä on kaikki laillista? niin oliko niitä jonkunnäköisiä tutkimuksia tehty, että ne narkomaanit ja kaikki ne on vähän, voi vähän paremmin. Ja sitten se rikollisuus on ihan nolla niillä alueilla. Mä en tiedä. Mutta ihan, ihan tota niin, niin kuin tärkeä puheenaihe, kun mietitään tätä päihdepolitiikkaa. Joo, mutta nyt vois siirtyä sinne Ruotsin puolelle, niin äm, jos, jos nyt sitten taas miettii, miettii tota – vaikka kuvasit juuri tämän ensimmäisen, voisi sanoa ainakin, että aika, aika järkyttävän keissin, mikä sitten tuli, tuli ekalla työkeikalla vastaan, mutta minkälaiselta muuten se työ sitten tuntui Ruotsissa tämän, tämän Suomen, Suomen, jälkeen? Ah, no kyse on, kyse on stressaavampaa, että tota niin, siihen on monta, monta, syytä. A, just tämä rikollisuus, ja Mä teen itse asiassa Ruotsissa vain yövuoroja, niin, niin, niin silloin ei se nyt luonnollisesti tapahtuu niin kuin rikollisuuteen liittyviä keikkoja enemmän kuin päivässä aikaa. sitten myös, myös pakko myöntää, että suomalainen ensihoitojärjestelmä, johon kuuluu ihan niin kuin hätäkeskuslaitoskin, otetaan mukaan, niin se toimii paremmin. Se on... Se on niin kuin strukturoidumpaa, pidemmälle niin kuin suunniteltu että niin kuin että jonkunnäköistä työ, jos sitä työhyvinvoinniksi vaikka nimittäisi, niin äh, mun työhyvinvointi on huomattavasti huonompi Ruotsissa kuin Suomessa, äh, liittyen jo siihen, että järjestelmä ei toimi yhtä hyvin kuin Suomessa. Mm. Ainut mikä siellä on paremmin, niin on palkka. That's it. Yllättikö muuten toi, tai kun sä menit Ruotsiin töihin, ja niin ajattelitko sä, että työhyvinvointi laskee, vai ajattelitko että se just sen takia, että siellä on paremmat olot? Ää, mä, menin, mä, menin, sinne parempien palkkojen takia. Kaikki muu mulle oli vähän niin kuin, että katsotaan mitä tulee vastaan. Mulla ei ollut ennakko-odotuksia. Ja tota, niin, on, on, ollut vähän yllättynyt, että kuinka huonosti. Siellä on resurssejakin tosi paljon vähemmän. Eli, mutta siitä se, siitä se vähän, että se Johtuu myös, että meillä on korkeammat palkat, että se niin kuin ensihoitojärjestelmä Tukholmassa esimerkiksi, niin sitä pyörittää yksityisin, yksi, yksityiset firmat, kun täällä ne on sairaanhoitopiirit. Ja yksityisen, yksityinen firma, niin se säästää kuluissa jo niin kuin välineissä, varusteissa, ää, näin pois. Esimerkiksi Lahdessa, Lahdessa on tosiaan se 100 000 asukasta ja jos en mä ihan väärin muista, niin Lahdessa on neljä semmoista vuorokausiautoa, jotka niin kuin on valmiudessa sen 247. Päivässä aikaa niitä autoja on to tosi, toki niin kuin huomattavasti enemmän. Södeteliä, missä mä oon myös paljon töissä, oliko äh, oli 85. Tänne. otetaan esimerkiksi just se Butcher, Se Lahden kokoinen lähiö, joka on ongelmalähiö. Siellä on 70 prosenttia kaikkea muuta kuin ruotsalaisia. Ja, niin, ja rikollisuus on niin kuin, tosi korkea. Meillä on yksi vuorokausi, joka pyy, eli niin kuin, neljä kertaa vähemmän resursseja kuin lahdessa. Ja meno on huomattavasti villimpää. Niin siitä myös niin kuin, tulee ne erot, että se niin kuin, kuormitus on huomattavasti korkeampi Ruotsissa kuin. Onko siellä? Siis vähemmän hoitajia, koska nyt tässä itse asiassa aika monia näitä ajankohtaisia puheenaiheita mm -hmm. sivutaan, koska nyt tämä on myös, mistä on Suomessa puhuttu keväällä, tämä hoitajien työolot ja muu. Joo. Ja että miksi täällä puhutaan, että on matalat palkat, mutta miten se siis Ruotsiin, onko siellä sitten vähemmän hoitajia, että niin yhdelle hoitajalle tulee enemmän vastuuta sille, vaikka palkkaa korkeampi, vai miten se menee? <suh> niin, tai siis niitä ambulansseja on vain yksinkertaisesti vähemmän. Kyllä hoitajakin olisi varmaan tarjolla, mutta kun niitä ambulansseja ei ole sehän se on niinku mitotettu, ne on kokenut, että niinku sillä yhdellä ambulanssilla puutsyrkkas sillä pärjää, se riittää, muut kuolkoon sitten. Niin, tota, niin, mutta en mä tiedä, on, onhan siellä puute tosi tai pula myös hoitajista. Niin kuin, ää, mä en tiedä sitten, ensihoito ei ole kovinkaan haluttu paikka. Ruotsissa tai Tukholmassa koska juuri sen, sen kuormituksen takia ja ne työolojen työolo, takia. Ja sitten puolet ruotsalaisista nyt on töissä Norjassa. <laughs> Sekin on yksi tekijä, että nehän lähtee Norjaan. Mä en tiedä sitten, mitä norjalaiset saadaan hoitaa tekemään, mutta tota, niin Ruotsistahan lähdetään tosi paljon Norjaa töihin. Niin ei sekään voi olla vaikuttamatta. Ja onko se, että Norjassa on sitten vielä kovempi palkkataso kuin Ruotsissa? ainakin on ollut, että niin kuin mun on pakko olla rehellinen, että Tukholmassa on näiden niin kuin henkilöstöongelmien takia niin jouduttu nostaa palkkoja niin paljon, että joku edes tulisi töihin, että mulla on Tukholmassa nyt korkeampi palkka, mitä mulla olisi Norjassa. Joo, no, mutta minkälaista se meno ja meininki sitten niillä kaduilla oikeastaan, oikeastaan on ollut? Tämä on sellainen asia, mistä tai mihin musta tuntuu, niin kuin, että liittyy ihmisillä ää, eri, erilaisiin mielikuviin sen perusteella, mitä sitten saattaa esimerkiksi mediassa lukea artikkeleita. Mm. Mutta sä kuitenkin nyt itse ollut siellä ihan paikan päällä mm. ja, ja nähnyt, että, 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 että jos tota lähtisi vain nyt mahdollisimman perusteellisesti avaamaan ja perkaamaan. Että mi mi millaista se elämä on siellä, siellä esimerkiksi? No siis ihan siviilinä vapaa-aikana päivässä niin kyllähän siellä niin saa suhteellisen rauhassa olla, että ei siellä, se, ei se ne luodit viuhuu niin koko aika. Ei niitä siinä kaupassa käydessä tarvii välttämättä ruveta väistelemään. Huojentavia uutisia Ruotsista, luodit niin. ei viuhu koko aika kaupassa <laughs> Joo. käydessä. Joo, vaikka justi, justiinsa tuli niiltä uusimpia tilastoja, että niin nyt tänä vuonna on joka päivä muuttu Ruotsissa. Ja tänä vuonna niin tullaan niin noin tai nuo kuolin tilastot takia, niin tulee taas ylittämään edellisvuoden ennätykset. Että, et, mä en tiedä oikein, mikä, miksi. Sitähän on ruotsalaiset yrittänyt ratkoa vaikka millään jo vuosikausia, mutta vaan menee pahemmaksi ja pahemmaksi. En, niin kuin nuo jengiväkivalta ja kuolin tilastot sen jengiväkivallan takia. Mutta tota niin, töissä, töissä ollessani, niin ja, ei, kyllä minun on pakko myöntää, että niin kun on, se, on se stressaavampi paikka, että niin kun, Ihan vaikka, jos on ennakkotietoina, 80, 80 naishenkilö rintakipuja, mutta fit ja tai bootjyrkejä, jotka on molemmat tämmöisiä, niin ne on vierekkäin ja niin ongelma-alueita ja näin. Keskellä yötä, kun men, saadaan se keikka, niin Kyllä, kyllä sä me varovaisesti, sä kattelet vähän enemmän olkasyli niin kuin Lahdessa. Että Mä otin kuvia tässä joku muutama kuukausi sitten, me oli just joku tämmöinen aivan niin, kuin, niin sanotusti lunkikeikka. Ennakkotietojen mukaan just joku naishenkilö, nice sormikipäätyyli. Se on siellä Butchirkas, me tullaan rappukäytävää, kaksi hissiä. Kumpikaan ei toimi, koska toiseen hissiin joku oli rakentanut keittiön ja toisessa hississä oli niin kuin, ö, ostoskärryt ja kokonainen kauppa siellä sisällä. Sitten me joudutaan menemään niin näitä rappusia pitkin sinne jonnekin viidenteen ja kuudenteen kerrokseen. Koko se pirun matka sinne kuudenteen kerrokseen täynnä tiedätkö, niitä niin ja rikollisia. Niin. Mutta kun me on pakko mennä, ja jos me soitetaan siellä, että me, niin kuin me halutaan poliisi paikalle miksi? mitä on tapahtunut? No ei vielä mitään. Ei, ei, ei päivänä kuuloa. että me, oltaisiin Lahdessa niin kuin menty sinne perille asti ilman poliisi jos niin kuin vastaan, että rappukäytä vaan täynnä niin kuin narkomaaneja ja niin läjäpäin niin niitä jengiläisiä. Että niin kuin, kyllä Ruotsissa joutuu näiden asioiden takia niin kuin selviämään ja niin kuin pidemmälle ilman niin kuin vir, niin kuin muiden vir, viranomaisten apua. Onko siellä tällaista, että, tai kun sanoit, että olkasyli joutuu katsoa, että välillä on, onko jotain alueita tai siis tilanteita, että tulee vähän sellainen fiilis, että tänne nyt ei itse asiassa haluta hoitajia tai virkavaltaa tai ketään. Niin kuin. Joo, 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 joo. Ja just mä sanoin, että just tämä, kun me mentiin sitä sormikin, en mä nyt muista mikä se oli, mutta mä nyt saan, mä vaan alleviivaan, että se ei ole mikään akuuttikeikka. Niin mulla oli työparina yksi syyrialainen kundi, niin se, kyllä se tuli hyvin nopeasti niin kuin selväksi, että ilman sitä mun työparia, niin meillä ei olisi, niin kuin, että jos siinä olisi niin kuin ollut sinisilmäinen blondi ruotsalainen tyttö, niin ei meillä olisi ollut mitään asiaa sinne perille asti. Että, niin, sorry, mutta se, se, on vain todellisuutta. Että jos, sä, jos et sä kuulu siihen yhteisöön, niin kyllä sä joudut olemaan vähän niin varuilla sen enemmän. Suomessa on just välillä käsitelty sitä, että tai puhuttu näistä, no rinnakkaisyhteiskunta on yksi termi, mitä on käytetty tai keskusteltu siitä, että, että onks, onko niitä vai ei just, just näissä lähiöissä. Ja sitten toinen, semmoinen termi, mitä välillä näkee, on tämmöiset no-go zonit niin sanotusti. Ja sitten muistaakseni itse on lukenut tietystä paikoista, missä, missä silleen niin kun, poliisit on saattanut sanoa, että, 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 tämmöisiä alueita oikeasti on. Ja sitten on taas toisia poliiseja jotka, tai toisia viranomaisia, jotka on sanonut, että tämä on liiottelua. Ei tämmöistä oikeasti ole. Mutta mikä, mikä sun näkökulma nyt tähän, tähän asiaan on? Kyllä mä, kyllä mä olen sitä mieltä, että niitä alueita, niitä no-go zoneja on. ja siinä on ne poliisit ainakin, ne ruotsalaiset poliisit, joista mä oon lukenut, että on tullut ulos näistä, että tämä tilanne on ihan helvetillinen, niin ne on ollut semmoisia poliiseja, jotka on lopettanut sen duuni. Ja ovat kertoneet avoimesti ja kirjoittaneet, että eivät voineet silloin poliisina ollessaan kertoa ja kirjoittaa näistä asioista, koska työ ja, mutta tulevat sitten ulos näistä asioista sitten sen jälkeen, kun ovat lopettaneet poliisissa. Kyllä sen, kyllä sen, huomaa että Ruotsissa, että se keskustelukulttuuri on hyvin paranoidinen. Ja tämmöisistä asioista, jos siellä puhuu esimerkiksi työyhteisöstä tai jotain, niin se on heti, niin kuin ihmiset jähmettyy paikoilleen. Että, tota niin, ja vaihdetaan puheena, että koska se Leimaantumisen pelko on todella suuri, niin kuin, siis rasistiksi leimaantumisen pelko, niin äh, mä, en tiedä. mä en tiedä sitten, että mikä se on edesauttanut, että näitä tämmöisiä, tämmöisiä niin kuin alueita on tullut ja miksi se keskustelukulttuuri on tuommoinen, mutta että, niin kuin, kyllä on näistä asioista pitäisi mun mielestä pystyä ja saada puhua ilman, että kukaan, rasistiksi leimaantuu. Ellei sitten ole rasistiksi. Jos on oikeasti semmoisen mainen, niin kuin omalla toiminnallaan ansannut, niin sitten toki. Mutta että jos, jos kertoo tämmöisistä, että tämmöisiä alueita on, niin eihän se semmoinen ei saisi vielä niin kuin leimata ihmisiä rasistiksi. Joo, ja siis kun nimenomaan se, että eihän siis näillä alueilla nämä niin kuin maahanmuuttajavähemmistöt ja muut, mitä on paljon, niin siis eihän tai sielläkin keskuudessa varmasti niin kuin monet pitää niin kuin näitä asioita ongelmallisena. Joo. Ja, ja, ja niin tavallaan, että ei se niin sielläkin varmasti on tosi laajasti erilaisia näkemyksiä siitä, että varmasti osa, osa heistäkin on sillä että niin tähän pitäisi saada jotain ratkaisua. Joo, joo, ja joo. Niin näin, että se, on niin e, aina silloin, tai helposti että tulee just se kaksinapaisuus, että joko saat tätä leiriä tai saat tätä toista leiriä, mm. mutta tosiasiassa siellä niin Leirien sisällähän on niin tuhansia erilaisia ihmisiä ja niin kuin erilaisia elämäntilanteita ja näin poispäin. Joo, ja kyllä siis näitä niin maahanmuuttaja vanhusten kanssa, kun juttelee niissä, varsinkin vanhusten kanssa, kun juttelee niissä lähiöissä, kun me, tulee keikka ja ei ole niin akuutti, niin ehtii vähän heittää sinne läppää ja näin, niin kyllähän ne tuomitsee se oma, vaikka ne on oma kansa, ne jotkut jengiläiset siellä, niin eihän ne vanhukset niin ymmärrä sen nuorisoriahumista ja haluaisi, että, niin kuin, että, että vaikka ovat samaa kansaa, ei, ei missään nimessä voi sanoa, että niissä lähiöissä kaikki, kaikki on niin vastaa sitä niin kuin yhteiskuntaa. Entä sitten tämä rinnakkaisyhteiskuntatermi? jos, jos tota, sitä pallottelee, että miltä, miltä suusta... Niin kuin, mi, niin, miltä, miltä se vaikuttaa tai tuntuu tai näyttää? Mm, mä, en, mä en oikein edes tiedä tasan tarkkaan, että mitä se tarkoittaa, mutta että ainut, mitä mä voisin kuvitella, tai mitä, mikä ehkä voisi olla vähän sinne, niin kuin sinne päin, niin kun tullaan, tätä tapahtuu niin kuin monesti, ei, ei vaan silloin, tällä, vaan joka yö ja monta kertaa, että kun tullaan asuntoon, niin kukaan paikalla oli, josta ei puhu ruotsia, ei vaikka, Saattaa olla, että on asunut 40-50 vuotta Ruotsissa, ei puhu niin Ruotsi. Sitten täytyy hankkia paikalle, että niin päästään johonkin lopputulokseen ja niin kuin eteenpäin sitä asiaa. Että jos ihminen asuu 40 vuotta Ruotsissa, 50 vuotta Ruotsissa, ää, eikä ole tarvinnut koskaan, koskaan niin kuin oppia sanakaan Ruotsia, että se pystyy siellä elämään ja toimimaan ja näin, niin. Kuin, niin kyllähän se jostain rinnakkaisyhteiskunnasta yhteiskunnasta kieli. Ja onhan se niin, että niissä lähiöissä monessa, niin ö, ei sieltä tarvi lähteä mihinkään. Niin kuin sinne kantaruotsalaisten, sinne vaikka Kyngsholmeni tai keskusta. Ei sieltä tarvi lähteä, kun siellä on kaikki palvelut löytyy Buutsyrkkastakin, niin niiden omalla kielellä. Niin jos, se, jos, se ruotsi osaa, niin se ei niinku vaikeuta sun elämäntilannetta millä tavalla. Sä voit niin omalla, omalla äidinkielellä tehdä siellä, käydä töissä, hoitaa virastoasiat kaikki, niin onhan ne rinnakkaisyhteiskuntia silloin. Ja, ja, tota niin, tässä oli pääsiäisenä ne mellakat Ruotsissa, kun se yksi tanskalainen kundi, mä en tiedä polttiko, vaan, vaan, ne uhkaset alkaa polttaa niitä korana. Ja, ja, tota niin, yksi tuttu, tuttu tota niin, toimittaja lähti sinne mä en uskalla kenenkään puolesta puhua, mä en mainitse kanavaa tai lehteä, mutta oltiin sitten, oltiin sitten yhteyksissä. Ja mm. tota, niin mä kysyin sitten sen toimittajan fiiliksiä siitä, että miten ne koki sen, sen, ne mellakat, kun ne kävi siellä haastattelemassa ihmisiä näin. Niin sanoit, että kuka A, kukaan ei puhu ja B, kukaan ei edes osaa ruotsia. Niin hän nimitti kyllä myös, että nämä on niin kuin, aivan niin kuin oma, oma, omia niin kuin, yhteiskuntia. Miten esimerkiksi näissä mellakoissa, niin, tai mikä sun näppituntuma yleensä, että onko se sillä että on näitä niin kuin jotain maahanmuuttajatausta jengejä, niin äh, rähiseekö ne ikään kuin sitä kantaruotsalaista lainausmerkeissä yhteiskuntaa vastaan, vai onko siellä keskenään niin eri paikoissa tulevia jengit, vai onko siellä sitten, että joku NS kantaruotsalaiset käytän taas niin kuin ehkä vähän tyhmää termiä, mutta että tuleeko siellä sitten niitä vähän niin kuin rähisee, että ehkä sitten siellä on mukana jotain rasisteja ja muita, mutta... Äh, mä en ole tämmöisiä niin kuin, rasistien tai annas natsien, skinheadien ja maahanmuuttajien yhteenottoa en ole kuullut enkä nähnyt. Et kyllä se on enemmän, ju Ruotsissa on kaksi, isoa, kaksi isompaa tämmöistä katujengiä niin kuin Schottas ja Dötspatrullan ja nehän on niin kuin jonkunnäköisessä sodassa keskenään. Ne on maahanmuuttajajengejä. Ja olen hoitanut muut, paria ammuttua, jotka on ammuttu siellä Tukholmassa, mutta niin kuin ampujat ovat tulleet Malmöstä kostamaan jotain. Kaikki, tai en mä voi sanoa kaikki, mä en ole poliisi, mutta että niin kuin hyvin paljon niin kuin nämä Malmöön ja Tukholmankin näiden jengien väliset ampumiset liittyy just näihin – shotta se döds, döds asioihin, mutta tota, niin, kuka tietää koko totuutta, en mä, niin poliisin tiedustelu ehkä niin tietää enemmän, mutta Nä, no, se dö, siihen liittyy tosi paljon. Ja sitten jos on niin ruotsalaisia, no nythän se ammuttiin se Einar vähän aikaa sitten, se gangsteräppäri, joka oli ihan, ihan vitivalkoinen ja kantaruotsalainen. Mutta että kyllähän niin Einar, Einar oli vähän niin kuin itse tilassa myös sen oman kohtalonsa, että se niin kuin, tai mitenkö se on. se, se ärsytti niillä omilla biiseillään ja niin kuin, li, niin kuin liian vaaralliset ihmiset sitten vaan yksinkertaisesti suuttu, mutta että niin kuin, on, että, se, mutta niin kuin se on, se on niin kuin ainut tämmöinen NS-ruotsalainen sitä mä tiedän, että on mukana niissä hommissa, mutta niin kuin, se, niin kuin sanottu, se oli jonkun gangster gangsteräppäri ja halusi elää sitä elämää. Niin voi ajatella, että aika äärimmäinen sananvapauden kaventuminen, että jos sitten kuolema, tai siis tulee niin murhatuksi siitä, että jos kupiisi sanat on <laughs> niin vääränlaista. Mutta et sä oot siis sit tavallaan, sun tuntumaan, se, että ei suinkaan niin, että nämä niin kuin Vähemmistöporukat jotenkin kapinoisivat välttämättä sitä ruotsalaista yhteiskuntaa vastaan, vaan ehkä enemmän niin kuin keskenäisiä Joo, ke no siis joo, keskenään siellä taistelevat, mutta äh, kyllähän ne kapinoi sitä niin kuin kantaväestöäkin vastaan, että niin kuin, mulla on todella mahtavia, parhaimpia kollegoita syyrialaisia, turkkilaisia ja näin poispäin, jotka tienaa tuhat euroa enemmän kuin keskiverto ruotsalainen. Heillä on hyvä palkka, syntyneet, kasvaneet, koulut käynnissä ja Niilos Niillä olisi varaa muuttaa vähän paremmalle alueelle. Vihaavat. En, en, en sano, että kaikki, mutta mulla on pari kollegaa, sydämensä pohjasta ruotsalaisia. Ne ei halua ikinä muuttaa sieltä buutsyrkkasta ruotsalaisten keskuutta. Miksi? Hyvä kyllä. Ne, se, ne, se, mistä se tulee, se viha ruotsalaisuutta kohtaa heillä, mä en tiedä. Tai onko siinä, mulle tulee tietenkin heti ensimmäinen reaktio on se, että, on, että ruotsalaisessa yhteiskunnassa on jotain, mikä kohtelee heitä väärin. Tai he ko kokee niin. Varmasti kokee ja tota niin, onhan Ruotsi. Se Ruotsi ei ole lähellekään niin lojaali, joviaali ja hyvä näissä maahanmuuttoasioissa ja äh, ulkomaalaiskysymyksissä kuin mitä ne paperilla haluaa näyttäytyä. Äh, tästä ei ole 90-luvulla, silloin kun mä vielä kouluja kävin Ruotsissa, niin oli täysin hyvä. Se oli niin kuin valtion koulut, jotka, joilla on siis niin kuin valtion, valtion niin kuin siunaus toiminnalleen. valtion kouluja. Niin kielsivät lapsia kouluja kotimatkalla puhumasta omaa äidinkieltä. Oli kiellettyä puhua koulumatkalla Suomeen. Niin, tai jotain muuta. Kukaan puhuu näistä? Niin kuin, ja ruotsi aina haluaa näitä, että ne on niin sniikeä, niin poliittisesti. Ähm, ne on, ne on hyvin. ruotsalainen on todella etevä niin puhumaan ja näyttäytymään. Ja niin ruotsalaiset on maailman parhaimpiin markkinoita, että niin kuin, ei tulisi kenellekään muulle mieleen kuin ruotsalaisille niin myydä koko maailma täyteen niin kuin kumikenkiä näitä krokseja, mutta ne teki senkin. Niin, ja politiikassa ne on aina niin kuin eri, erittäin vähän niin kuin parempia kuin suomalaiset. Suomala on vähän niin semmoinen NS-juntti, että sanoo suoraan, mitä se on mieltä ja that's it. Ja ruotsalainen on enemmän tämmöinen niin diskuteeraava ja Ja tähän, tähän ulkomaalaiskysymyksiin ja rasismiin ja kaikkeen, niin ne, ne osaa markkinoida itsensä niin kuin hyvin – hyvin avoimena ja niin kuin, vähän tämmöinen amerikkalainen unelma, että kaikilla on niin kuin mahdollisuus ruotsissa ja mutta se, se, ei ole totuus ja tämä ei ole mun vain niin kuin kokema, niin kuin mä sanon, että siellä on ihmisiä buutsyrkkas, jotka tienaa tuhat euroa kuukaudessa enemmän kuin keskiverto ruotsalainen. Keskiverto palkka on noin 3600 ruotsissa euroa. Niin niiden että mun kollegoiden pyörii sen 4,5-5 tonnia siihen lisät päälle. Ja ne, ne on sanonut, että mä en ikin maailmassa tule muuttaa tätä mihinkään ruotsalaiseen asuinalueeseen. Koska ne ei halua olla ruotsalaisten. Töitten takia ne joutuu kestämään väliin ruotsalaisia, mutta ne, mutta ne, nielee sen inhon ja vihan sen työn. työn. Valitettavasti se on, osalla se on näin. Ja onko ruotsalaisuudessa vähän semmoinen elitismi tai vähän, että pitää ehkä itseään parempana ja sitten se jotenkin tosiasioiden näkeminen sitten sumenee. Joo, se on juuri, toi on yksi iso asia, mistä ne puhuu, minkä takia ne niin inho ruotsalaisia on tämä just toi elitismi, että tota niin, ne he, niin kuin ruotsalainen osaa käyttäytyä niin, että jokainen näkee kilometripästä, päästä, että hän luulee, että se on paljon parempi kuin kaikki muut. Toki siellä varmasti voi olla paljon muitakin syitä. Tai sitten ihan noinkin lapsellinen syy, mutta niitä voi olla niin kuin paljon eri syitä. Miten, jos vielä sitten miettii näitä, tai jos miettii tätä sun työ, työkokemusta ja, ja niitä keikkoja, mitä tuli vastaan, niin ää, kun yksi yks asia, mistä on just puhuttu, on, on se, että tämä katuväkivalta jossain määrin myös silleen lainehtii yli ja sitten, että sivullisetkin on, on mm. saanut kärsiä tästä. Niin miten, miten sä itse kommentoisit tuota puolta? Joo, siis onhan sitä tapahtunut. Mulla itsellä ää, oli viime kesänä. 5 ja kuusi-vuotiaita ammutut lapset potilaana, jotka oli niin kun, joutu niin kun, ristitulen kohteeksi. Ää, sitä en, pari kuukautta sitä ennen oli 12-vuotias tyttö ulkoiluttamassa koiraa ja kuoli drive-by-shootingin seurauksena. Että niin kun, mä olen yhdessä podcastissa sanonut aikaisemminkin, että noin periaatteessa, noin periaatteessa niin kun, Muo ei kiinnosta, jos niin kuin rikolliset ampuu toisiaan. Se, se kuuluu heidän elämään, että Niillä on, rikollisilla on bifejä jotain taisteluja, ja ne ampuu toisiaan. Mutta sitten mennään jonkun todella pelottavan niin kuin rajan yli, kun alkaa niin kuin Ruotsissa tai siis missä tahansa niin, niin kuin sivulliset ja lapsetkin saamaan niin osumia ja kuolee. Ei vain, että loukkaantuu, mutta kun tulee kuolonuhreja, Jos olet ulkopuolustamassa koira ja kuolet, niin <g edits> ei se ole ok. Se ei millään tavalla ole ok. Joo, tuo on aika hurja, Ei oikein vähän sa, sanattomastikin vetää sillä tavalla. Mm. Ei ole ehkä se, mitä niin Pohjoismaista aina puhutaan, että nämä ovat niin hyvinvointivaltiot ja niin maailman turvallisimpia ja onnellisimpia paikkoja. Niin sitten, että nyky, nykypäivän todellisuus alkaa olla tämä, niin. Ruotsalainen kansakoti on ollut rikki jo parikymmentä vuotta ihan selkeästi. Että se ei ole enää mikään kansakoti. Ähm ja mikä surullista on tässä, että kun unohdetaan näissä keskusteluissa, niin kuin Suomessakin, kun katsoo Twitteriä näitä poliittista keskustelua, Twitterissähän nuo poliitikot ja muutkin aika paljon kirjoittelee, niin se on niin kuin molemmilta laidolta mun mielestä vasemmalta ja oikealta vähän semmoista populistista, että heitetään joku juttu ja sillä saadaan niin kuin tykkäyksiä ja niin boostia ja ehkä, ehkä, se oma twiitti iltasanomien etusivullekin jopa niin se, sitä tapahtuu niin molemmin laidon. Mutta ne on semmoisia niin niin populistisia heittoja, jotka ei oikeasti pureudu mihinkään. Jos mietitään nyt sitten vaikka ää, näitä viisi- ja kuusi-vuotiaita lapsia, jotka ne molemmat osuma. Ja mä kuulin niistä lapsista sitten vähän myöhemmin. Ja mä kyselin sairaalasta, mitä heidän kohtaloja ja näin. Ja kuukausia sen tapahtuneen jälkeen ne on edelleen psykiatrisen. Ne ei pysty ole hetkeäkään kumpikaan ilman valoja, ja ne on niin kuin sairaaloisen pelokkaita, ja ne niin kuin, eivät, ei pysty jättämään toisiaan ne sisarukset. M mitäpä luulet, vaatii aika pirusti resursseja ja niin kuin ammattilaisia, että nämä kaksi ihmistä saadaan hoidettu semmoiseen kuntoon, että ne ei tule jatkaa tuommoista niin elämää? Tota niin, no joo. Et ei ole tämmöisiin ongelmiin, ei ole, se Twitteri on, ne Twitterin ratkaisut on vähän liian nopeita. Joo, mitä sä muuten itse äh, ajattelet taas suomalaisen yhteiskunnan kehityksestä, tai onko sä kuinka paljon niin kun sit taas seurannut sitä, että mitä mediassa, mediassa taas kirjoitetaan ihan, ihan suomalaisesta katuväkivallasta, mm. ja minkälaisia, minkälaisia ajatuksia se on sitten sinussa on, äh, on pakko myöntää, että niin tästä Suomala, Suomen tilasta, niin mä, niin aika noiden iltapäivälehtien armoilla. Äh, että semmoista niin kuin omakohtaista kokemusta ei ole vuosikausia, mitä tuolla oikeasti kentällä tapahtuu. Mm, no onhan tässä ollut näitä huolestuttavia, että täällä Helsingissä oli niitä katujengejä. Ja sitten nythän just aika, aika hiljattain joku, joku räppäri sai jonkun pitkän tuomion ja näin. Et niistä heistä on kohistu jonkun verran. Mä en oikeasti rehellisesti tiedä, mikä, mikä, se tilanne on. Mutta mistä mä olen huolestunut, on se, että ihan tässä lähiaikoina, ihan hiljattain, niin oliko se on vai Lyle, ää, kun mennään niin kuin ylöspäin Lappi kohti Haaparantaa niin Ruotsin puolella, niin tosi korkealla, niin Mä en muista, olisiko se ollut Lyyle tai Yme, niin oli nytten ensimmäiset niin kuin ampumiset ja kuolemantapaukset, jotka liittyy Tukholmaan ja näihin Malmö- ja Tukholman niin huumejuttuihin. Eli ne, ne jengit alkaa niin kuin siirtymään koko ajan ylöspäin ja ylöspäin niin kuin Ruotsissa korkeammalle Lappiin. Niin jokainen tietää, että se Haaparanta-Tornio-raja, niin sehän vuotaa kuin seula. Ei sillä ole minkäännäköistä, että niin kuin ei siinä kauaa mene jos ei niin kuin, sitä niin kuin, tiedustelua, poliisit ja näin niin kuin, varmasti pitävät niin kuin, hyvää kollia, mutta että, niin kuin, se on vain ajan kysymys, että sieltä alkaa niin kuin, sieltä Haaparannastakin tulla pohjoisesta niin kuin Suomen puolelle niin kuin, vähän niin kuin, vakavampaa kuin nuuskaisalakuljetusjuttuja. Et se ei välttämättä ole suinkaan Helsinki pelkästään, missä niin kuin tulee kovimmat jutut. Et se voi ei. olla yllättävää joku muukin paikka Suomessa. Joo, ja se, se on huolestuttava, hu, niin kuin mä sanoin, huolestuttava trendi, että niin kuin, nämä niin jengikuolemat kuolemat ja jengien väliset huumesodat alkaa niin leviä sinne Ruotsin Lappiin. Et se, niin kuin sanottu, niin se, se Haaparannan raja on tunnetusti, niin se, siitä se vaan ajaa yli. Mik, mitä sä luulet, että mikä merkitys Huumeilla on just näissä tai tässä katuväkivallassa. Ja voiko sanoa, että pelkästään pyöris huumeiden ympärillä vai onko kyseessä sitten jotkut muutkin, muutkin asiat? Ah, Tuohon mun on vaikea sanoa niin kuin, äh, totuutta. Perinteisesti ihan huumerikalla siellä liikkuu isot rahat, mutta että kuin paljon jotain muuta, niin en, en, valitettavasti en osaa sanoa. Sitten toinen, toinen näkyvä trendi on toki tämä tosiaan tää Ruotsissa, joka on niinku aika isompi, tai paljon isompi niinku genre Ruotsissa kuin mitä vielä täällä. Mitä se muuten itse hahmotat, että mistä siinä gangsterapis on, on kyse ja sisältyykö siihen sitten jonkun tietyn näköisen elämäntyylin selkeä ihannointi? Mä voin kuvitella, että se on enimmäkseen just sitä elämäntyylin ihannointia. Esimerkiksi tämä Einar, joka, joka tota, niin, ammuttiin, niin okei, kyllähän Einarilla on ollut, ollut ongelmia ja näissä äh, kas, jossain tämmöisissä kasvattiperheissä ollut ja näin. Mutta että niin Einarin äitihän on tosi iso kuuluisuus Ruotsissa, näyttelijä ja näin poispäin. Ja, niin kun, että, jos, jos olisiko Einarin, onko Einarin taustat semmoisia, että siitä pitää tulla niin – niin HC gangsteräppäri, että se kuolee sen takia, niin ei, että, tota, niin, että sillä oli ne taustat kuitenkin ihan suht ok. Että äiti on yksi Ruotsin kuuluisimmista näyttelijöistä ja tota, niin, Toki, toki Einarilla oli sitä niin nuoruusajan niin pahoinvointia ja häiriökäyttäytymistä, mutta että niin kuin, ei se nyt niin pahoissa paikoissa ja niin paha gangsteri ollut, että sen olisi sen takia pitänyt kuolla. Että niin kuin, ja mitä nyt tuolla on niin kuin Ruotsissa puhunut niin ruotsalaisten kanssa just tästä Einarin tapauksesta ja tästä gangsterikulttuurista, kulttuurista niin kyllä siellä vaan enemmän oli, enemmän oli sitä niin kuin sen lifestylein ihannointi, sen kulttuurin ihannointi, kuin oikeasti niin kuin kunnon, kunnon niin kuin rikollisuutta. Ja se oli vaan ajan kysymys, että se niinku, et Ruotsissa se trendi menee niin pitkälle, että niinku saavutetaan tämä amerikkalainen taso, että, että niinku aletaan ampumaan toisiaan. Niin, kyllä tuossa tulee mieleen just joku New York tai niinku tämmöinen, että ehkä sieltä haetaan sitten niinku vaikutteita ja jotenkin se niinku kuolemakin voi olla jopa niinku cool juttu, vaikka joo. se on niin tosi raffi sanoa. <laughs> joo, joo. Niinku, tai sitten linna tuomio, niin sä tuut vaan rikkaampana sitten linnasta pois, kun, kun se lisää sitä kuulua, Mutta että niin kuin mä, mä oon kuullut vähän huhuja, että Suomessa alettaisiin niin kuin keskustelemaan. On podcastia ja tämmöistä niin kuin tulolla ja aluilla tästä niin kuin suomalaisen gangsterrap niin kehityksestä. Ja onko se, mä en usko, että niin kuin, Suomessa se on mahdollista ehkä niin kuin mennä yhtä pitkälle, mutta se voi olla myös, että mä oon täysin väärässä, voi olla, että jos joku päivä se, se kulttuuri myös saavuttaa sen ruotsitason. Et kun se on perinteisesti trendi kuin trendi, niin 10-15 vuotta, niin kuin kaikki mitä tapahtuu Ruotsissa 10-15 vuotta myöhemmin niin se tulee tänne. Joo, ne pari jengiä, mitä sä tuossa mainitsit, niin eikö ne ole, tai mä oletan, että ne on aika pitkälti nuoria miehiä? Joo, joo, siellähän niin kuin, no, nyt on, mä en muista kummasta jengistä se oli, niin nuori nyt, joka kantoi asetta, niin löydettiin kahdeksanvuotias. Sillä no. on ase. Ja Tukholmassa kävelee kahdeksanvuotiaat aseitten kanssa. Niin ei, niin kuin, niin kuin, niin kuin sano, sanon aikaisemmin, että kyllähän ne on yrittänyt kaikkeensa ja niin Ruotsi näyttäytyy paperilla tosiaan siltä, että ne tekee kaikkeensa ja laadidaan. Niin pahemmaksi vaan menee. Ja nythän se myön, myönsi toi pääministeri, Ruotsin pääministeri, että ja, nyt meni päin helvettiin. ihan tässä pari viikkoa sitten. Että sitä ei ole tapahtunut oikeastaan. En tiedä, onko ikinä aikaisemmin, että joku poliitikko sanoo suoraan julkisesti, että tämä meni päin helvettiin. Siis mulla tuli tuosta vaan siis se mieleen, että ku, et mitä ne mimmit sitten tekee tai naiset, että et, et niinku, et jos ne no, on niinku kundeja kuitenkin pitkälti, ketä näissä kuin niinku, rähinä porukoissa on, niin miten se tavallaan, että se mua kiinnostaa, että sit, tai onko ne semmoisia, joita sitten ihaillaan, ja, vai, vai tuleeko siinkin joku erkaantuminen? Onko sulla niinku tuosta mm, kun... muutama, muutama, keikka on ollut, kuin, niin että ollaan tultu, tultu tämmöisten jengiläisten että siellä on niin kuin paljon porukkaa. Että siellä on yksi, yksi jengiläinen saanut jonkun osuman tai sairauskohtauksen tai jotain. Ja sitten kun me tullaan sinne, niin siellä on niitä kundeja, jengiläisiä. Ja sitten siellä on yhtä paljon naisia, tyttöjä. Ja ei niin kuin, mutta että Mä en, nyt oikein, en, en osaa sanoa sataprosenttista niinku vastausta, mikä naisen asema niissä on ja mitkä heidän työtehtävänsä on. Onko ne sitten kurireja tai niinku pulvaa? Niinku, en, en osaa sanoa, mutta että kyllä niinku tämmöisissä niinku jengiryhmittymissä, missä mä olen ollut, niin siellä on ollut aika 50-50 naisia ja miehiä. Kun tai jotain tai poikia. Suomessakin mun mielestä, kun oli tämä 2015, tuli paljon pakolaisia. Muista puhuttiin välillä, että... Niin melkein kaikki, ketä tulee siis, Joo. niin on niin kuin, miespuolisia myös. Että siinä voisi sellainen epäbalanssikin ehkä, että on enemmän, niin on vaan niin kuin, miehiä enemmän tullut. Varmasti, varmasti, että et, tota niin, tämä voi olla. Uh, se on jopa niin kuin tuo Shottasi ja historia, niin se on aika naurettava jopa, että se niin kuin, muutama kymmen vuosi takaperin, niin kaksi kundi kaksi, kaksi, kaksi tai kolme kaverusta, niin ryösti jonkun paikan, ne sai niin kuin, Uh, jonkun summan rahaa, jäivät kiinni. Sitten molemmat oli niin kuin vankilasta tullessa niin kuin läht lähtemässä etsiä niitä rahoja. Ja toinen käy epäilee toista, että on vetänyt välistä tai pöllinyt ja näin poispäin. Näistä kaveru nämä kaverukset sitten alkoi niin kuin keskenään tappelee ja riitelee. Ja niistä tuli sitten niin kuin heidän ympärille kerätystä lö lössiä ja tullut se shotta sille. Miten muuten nämä jengit, just, mitkä mainitsit, niin onko nämä siis, äh, tai voiko sanoa, että ne on maahanmuuttajajengejä on. tai maahanmuuttajataustaisia jengejä? On, kyllä. Et se, et jos siellä joitain ruotsalaisia, äh, ruotsalaisia asiassa seassa on, niin ne, ne on niin kuin, äh, poikkeus vahvistaa säännön, mutta kyllä ne, ne on niinku maahanmuuttajajengejä ihan selkeästi. Onko tässä näissä Ruotsin lähiöissä muita, äh, muita semmoisia katujengiä, joissa sitten taas olisi ihan, ihan kanta ruotsalaisiin? Mä en ole ainakaan törmännyt. Törmännyt, mutta niitä voi olla. Tämä vastaus nyt ei välttämättä ole niin kuin totuus, mutta mä, mä en ole niin kuin, Jos mulla on ollut jotain ongelmia ruotsalaisten kanssa, niin se on niin kuin yksi ihminen, joka on johtunut äh, mielen, mielenterveysongelmista tai sitten joku, että on sammunut johonkin paarilattialle päissään. Tällaisia niin tämmöisiä asioita. Että, niin kuin, että niin kuin ruo valkoinen ruotsalainen aiheuttaisi tämmöisiä niin kuin suuria ongelmia niin kuin sille yhteiskunnalle tai viranomaiselle, niin viranomaisille, niin en ole kuullut enkä törmännyt. Joo. Ähm, mitä sä muuten ylipäänsä kuvailisit sitä duuni, mitä on tehnyt, jos nyt nimenomaan miettii, niin Ruotsissa vähän jotenkin tunnetasolla tai just, just kun sanoit, sanoit siitä ensimmäisestä keikassa, missä oli tämä, tämä että joku sitten oli, oli tota niin mit, miten tuommoisia asioita sitten käsittelee? Tai, tai niin kuin, että, että millä, ja, että millä tavalla se on niin vaikuttanut? Tai niin. Joo. Mä oon sanonut aikaisemminkin, että mun, jos mun henkilökohtainen mielipide on se, että, että olisi hyvä – jos äh, vaikka palkallisesti kerran viikossa tunti psykoterapiaa, niin kuin ennaltaehkäisevästi, tämmöistä keskusteluapua, äh, kun aina puhutaan näistä niin kuin työsuhdeedusta, saadaan jotain liikuntaseteleitä tai äh, leffaliput jonnekin, tai osa se todella kallista niin kuin maksaa henkilökunnan terapia, mutta tota niin... Mä, mä liputan sen puolesta, että se, semmoista niin tulisi. Mä voisin vaikka muutaman liikuntasetelin sen, puol sen takia jättää ottamatta vastaan. Miten, koska semmoista ei ole, eikä tarjolla, niin miten mä hoidatan omaa päätäni, niin äh, en juurikaan oikeastaan millään. Että, niin kuin, aina että mä vähän yritän urheilla, välillä käydä salilla, mutta niin kuin, tällä hetkellä niin kuin paras semmoinen maadotta ja tämmöiseen, tämmöiseen niin kuin arkiseen tavalliseen elämään on mun tytär, että kun mä olen joka toinen viikko Suomessa ja joka toinen viikko Ruotsissa, kun mä tuun sieltä Ruotsista Suomeen tytön luo, joka toinen viikko, niin, niin kun e, niin kuin, e, hän a, tiedä eikä välitä, mitä siellä Ruotsissa tapahtuu, niin se on sitä normaali arkea eskari viedä, hakea, sitten nyt alkaa syksyllä koulu, sitten ruvetaan koulun jälkeen tekemään läksyjä, niin kyllä, kyllä niin kuin se maadottaa tosi hyvin niin tämmöseä, että hänen, hänen merkityksensä mun mielenterveydelle on paljon suurempi kuin hän tulee ikinä tajumaan. Et kyllä, kyllä, se, vaan niin on. Ja itse asiassa tuosta pään hoitamisesta ja näin, niin, ja puhuin, sanoin aikaisemmin tästä työn kuormittavuudesta siellä Tukholmassa, niin ei siellä, siis silloin todella suuri vaihtuvuus. Joku tulee muutamaksi viikoksi töihin ja lähtee pois. Joku tulee puolivuotta vuotta, vuosi ja lähtee pois. Ne no, saattaa olla kaksi vitosia tyyppejä niin kuin elämänsä kunnossa niin kuin, sekä fyysisesti ja henkisesti. Ei vaan jaksa, koska se on niin, saa, niin kuin hullua se meno. Niin, siitä syystä olen kyllä alkanut nyt miettimään, että mun, munkin kohdalla niin kuin vedetään viimeisiä niin kuin tämän ambulanssiuran, että Kyllä mä olen huomannut. Tämä itse asiassa eilen, eilen, kun mä kirjoitin sen kirjan, ekan kirjan, nyt mä kirjoitan jatko-osan. Ja mä lueskelin nyt se, mä oon noin puolet kirjoittanut siitä jatko ja mä lueskelin sitä, mitä mä oon kirjoittanut. Ekassa kirjassa on traagisia, raakoja asioita, mutta myös hyvin humoristinen kirja. Et siellä on niin kuin, tosi paljon niin kuin, vähän tämmöistä läpäheittoa äijämäistä, niin kuin, semmoista läpäheittoa, mitä töissä joutuu tehdä, että niinku sä niin kollegoiden kanssa, että sä kestät sitten homma. Ja nyt kun mä luin, mitä mä oon kirjoittanut tähän jatkoosa, mä olet, että joo, samat jutut, mutta ei ole enää niin lennon. Niin kuin tiedät, että se selkeä, että mä huomasin omasta tekstistä, että niin kuin alkaa kyynistymään. Ja se ei ole enää niin, kuin niin semmoista läpäheittoa niin hauskaa, että se, kyllä se ihan selkeästi jollain tavalla on vaikuttanut sanoisiksi, että musta huumori on ollut yksi sellainen työkalu, millä, millä, on jotenkin päätä pystynyt pitää kunnossa joo. tai työkykyisenä. Joo, joo, nimenomaan, että kollegoiden kesken niin se on se musta huumori, että Onhan se vähän sellaista niin asioiden niin kuin maton alle lakasua, mutta että se on, sitä kaikki tekee, kyllä. Joo. Äh, mitä se sitten yleisesti, jos miettii tota vaikka ensihoidon tilannetta Suomessa, ää, palataan taas hetkeksi, hetkeksi tuota kotimaahan, niin miten sä näkisit sitten taas just tuon ää, työhyvinvointipuolen, vaikka sanoit just sitä, että Suomessa on asiat lähtökohtaisesti paremmin mm. kuin, kuin Tukholmassa, mutta onko jotain sellaisia asioita, mitä sun mielestä Suomessakin voisi kehittää? No joo, johtaminen, johtaminen, että okei, nyt on, nyt on ollut mediassa nämä palkkataistelut, niin mutta yksi, yksi iso asia on kyllä johtaminen, että kyllä se niin kuin Suomessa on hyvin diktatuurista se, ainakin siis palolaitokset, missä mä oon ollut, en voi nykyisistä päälliköistä sanoa, mitä, mä, niin kuin, mitä silloin joskus aikaisemmin on tapahtunut, niin just, että jos valittaa jotain tai niin kuin, että mä haluan tätä tai tota, niin vastaus on ollut, että Voitaisiin aina irtisanoutua, että niinku tulijotin jono, tämä niin jotenkin järjitetty, että tulijotin jono niinku riittää tuonne torille asti. Niin tämä on se, niinku, että jos olet pyrkinyt jotain ja vastaus on tuo, että vähän duuni, että aina tulee niinku, tilalle porukka. Niin Ruotsissa tuo johtaminen on kyllä niinku, sitten humaanimpaa, että jos sä menet sun päällikölle sanomaan jostain, niin kyllä ne ainakin niinku, näennäisesti suo kuuntelee ja yrittää ratkoa asioita että kaikilla olisi vähän parempi olla. Mm. Äh, et. Kyllä mun on pakko myöntää, että Ruotsissa se esimiestyö ja johtaminen on inhimillisempää ja humaanimpaa kuin mitä mun kokemukset Suomessa on. Ja kyllähän sitä niin kuin tämän palkataistelun lisäksi, mikä nyt on, on meneillään, niin, niin, niin äh, kyllähän ne suomalaiset äh, sairaanhoitajat tuntuu, on tuntunut valittavan mediassa nyt tätä johtamista myös tosi paljon. Eli... Eli jos jotenkin silleen summata, niin tämä ei, tämä ei ole millään tavalla mustavalkoinen, että, että voisi ajatella, että vaikka, vaikka Ruotsissa sitten on parempi johtaminen, tai oot, mm. sanot, että olet kokenut, että johtaminen on parempaa, niin toisaalta työolot kuitenkin sitten taas on heikempiä. Just. Ja Suomessa päinvastoin, niin tämä ei mitenkään sillään, sillään että voi sanoa, että nyt absoluuttisesti niin toinen, toinen maa on, on selkeästi kaikissa parempi kuin toinen. Ei, ei. ja niin kuin joitain mun sanomisia, aikaisempia sanomisia tämmöisessä haastattelussa ja näin, niin onkin tulkittu väärin, että mä olen käskenyt kaikkia lähtemään Ruotsiin ja siellä on kaikki paremmin. No ei, jotkut asiat on paremmin, mutta ei missään nimessä kaikki. Ja enkä mä myöskään sano, että lähtekää kaikki Ruotsiin, että mun, niin kuin, mun puolesta lähtekää mihin menee, mutta niin se nyt on varma, että Suomessa nämä niin palkka-asiat ei tule kyllä muuttumaan. Ja jos muuttuu, niin inflaatio on syönyt jo etukäteen. Että, että tota niin, lähtekää Norjaa tai Uuteen, siellä ihan sama, missä, kunhan, jos joku haluaa niin kuin parannusta, parannusta tilanteeseen, mutta pointti on just se, että ei Ruotsissakaan kaikki ole niin kuin mahtavasti. Siellä on tietysti molemmissa maissa on hyviä ja huonoja asioita ja nimenomaan niin kuin, kun puhutaan ensihoidosta, että Suomessa on paljon asioita, jotka toimii ensihoidossa paljon paremmin kuin Ruotsissa. Joo. Entä sitten taas tämä keskusteluilmapiiri? Mun tekisi ihan loppuun vielä pikkasen, pikkasen mielikysyys siitä, just kun olet itse Ruotsissa myös elänyt silleen niin kuin muutenkin, niin jos vähän, vähän sanoit, että, tai viittasit siihen, että Ruotsissa on tämmöinen niin disk, diskuterausperiaate, niin ää, mi missä kaikessa se oikeastaan näkyy ja, myös silleen, niin kuin, että, että millä tavalla, millä tavalla se sitten, myös heijastuisi esimerkiksi tämmöiseen yhteiskunnalliseen keskusteluun tai vaikka politiikkaan? Ah, no esimerkiksi jos Suomi olisi jättänyt sitä NATO-hakemustansa, niin Ruotsi edelleen miettisi. Että niin kuin just tämä diskuteeraaminen politiikka ää, ja töissä näin, niin sehän on ihan järjettömän pitkä, Mitä niin kuin, että on niinku miittinkiä toisensa perään. Ruotsalainen pelkää kuollakseen tehdä päätöksiä ja ottaa vastuuta. Että niin kuin, No mennään takaisin ensihoitoon. Niin Ambulanssissa pitää Ruotsissa lain mukaan olla yksi sairaanhoitaja ja yksi erikoissairaanhoitaja. Erikoissairaanhoitajalla on kaikki päätä että Se niin tapahtuu mitä tahansa, vaikka sairaanhoitaja tappaisi jonkun niin kuin vahingossa, niin se, se on kusessa se erikoissairaanhoitaja. Ja suomalaiset erikoissairaanhoitajat Tukholmassa ampulaisissa on todella niin kuin arvostettuja, koska niin kuin, suomalainen uskaltaa niin kuin, tehdä niitä päätöksiä näin ja ottaa vastuun niistä ruotsalainen ei millään, missä ikipäivänä samalla tasolla uskalla ottaa vastuuta niin kuin yksin. sitten jos niin kuin ns. osuu niin heti ruotsalainen on niin kuin etsimässä niin kuin, niitä syitä sieltä niin kuin ympäriltä. Ja näin poispäin. tämä heijastui tää samanlainen kulttuuri sitten just tässä politiikassa. Tota, niin, okei, okay, mediassa oli ja julkisesti, että Suomi ja Ruotsi jätti ne hakemuksensa samaan aikaan, mutta sehän nyt oli vaan niin teatteria, että niin, ää, loppuun asti me puhuttiin kavereiden ja kollegoiden kanssa Ruotsissa, että Ruotsi olisi halunnut olla jättämättä sitä hakemusta ja ne luotti niin kuin loppuun asti siihen, että Suomikaan ei jätä hakemusta, vaan me toimitaan heidän kilpänä niin hamaan loppuun asti tässä. Ne on siellä niin kuin turvallisesti Suomen ja Norjan välissä. Mutta tätä, no okei, nythän ne oli vähän pakotettu hekin jättää se hakemus, että ei ne yksin voi jäädä pois Natosta. Ruotsissa ei nykyään ei ole armeija, tai siis tätä asevelvollisuutta. Eho, joo, niin joo, ehkä joo. Suomessa on se, niin sieltä tulee vähän semmoista särmää sen, ainakin miehillä. Joo, joo, joo. Se, ja tota, niin on se, on siinä niin kuin luonteempi, tai onko se luonteenpiirre vai niin kuin tämmöinen kansallispiirre, niin on, on se huomattavasti niin kuin jämtimpi Suomessa kuin Ruotsissa. Mikä se on syy? En tiedä, Ruotsi on ollut aika monta sataa vuotta ilman sotia. Siellä on pystytty elämään niin aika vähän tämmöistä laadilaadilaa elämää kauemmin kuin Suomesta. Se on ollut aika lepposa elämä, eikä ole tarvinnut niin, niin taistella sitä hengissä selviämisestä. Niin en tiedä varmaan, mistä se tulee. Näetkö että tämä keskustelukulttuuri sit myös jollain tavalla on ollut yksi ongelma että minkä takia nämä ongelmat lähiöissä sitten on, on tota päässyt pahentumaan sellaisiksi kuin, kuin, mitä ne nyt tänä päivänä sitten on. No aivan varmasti, että mä tuossa vuosi sitten kuuntelin töissä radio ja tota niin, ne oli Malmössä, missä on perinteisesti se, on niin kuin se pahin kaupunki, tai ollut ainakin niin, Ruotsissa, niin ää, poliisi, poliisi, keksi, että tota niin, mitä he lähtevät niin ratkomaan sitä rikollisuutta ja ongelmia, ne ostin niin sadolla tuhansilla pizzaa. Meni pizzalaatikoiden kanssa sinne kettoon, että istutaan alas, syödään pizzaa ja jutellaan nämä asiat. <lopitsellaan> Ja sieltä tuli kaikki naapurustu, lapset hakee ilmaiset pizzat ja sen jälkeen, niin kuin, kun tuli hävinnyt, niin kuin, niin kuin, ymmärrätkö? Niin kuin, ja just nämä mellakat, mitkä oli Ruotsissa, niin mun on vaikea kuvitella, että joku semmoinen samanmoinen mellakka pystyisi eskaloitumaan – Suomessa yhtä pitkälle, että niinku jengi pöllii poliisiautoja ja polttaa niitä. Niin siis siellä oli, siis ei siis varastettu? Siis lukemattomia, mutta neljäs eri kaupungissa. Ne pöllii autot, poli, ne kivitti poliisit ja palomiehet ja ambulanssit. Poli, siis ambulanssit myös? Joo, joo, joo. Ja poliisi joutui, poliisi joutui, tota niin, ää, jättämään ne autot, koska ne joutui pakenemaan. Niin kuin, mutta ne oli tullut autolla, mutta sitten ne juoksi karkku. Niin ne, katsoi ne autot ja sitten myöhemmin sytytti, sytytti tuleen. Niin mun on vaikea kuvitella, että su, niin kuin tässä Helsingissä jos on joku semmoinen mellakka, että se niin eskaloitus yhtä pitkälle, että sä onnistut pölliä poliisiin, niin kuin Maijan auto. Ja sitten vielä niin kuin, ihan niin kuin, rauhassa niin kuin, vähän, en mä tiedä, valeliko niitä pensalla vai millä, mutta että on niin lukemattomia poliisimajoja siellä palo. Ympäri ruotsi Neljäs eri kaupungissa. Naivi on varmaan hyvä sana. Tai sinisilmäinen. Joo, joo. niin, joo, joo. Se, niin Ruotsia, ainakin, mikä minusta kuulosti taas sun kertomuksesta. Joo, että tosi joo. Tosi semmoinen niin että vielä niin kuin. Että pizzalla, niin kuin ja, ja, ja. Kyllä. Ja sitten, joo, just joo. Sitten sehän on todella, sehän on koko Ruotsi naura sille, että taas on keksitty joku uusi, uusi keino, millä ratkaista tätä Ja nyt nämä pääsiäiset, siis nämä mellakat, minulla on paljon kavereita Örebrus, jossa on niin kuin, nämä mellakat oli tosi pahoja siellä Örebrus, että siellä niin kuin, siellä palo niin kuin, ellei jopa jo paloautotkin palo, no ei ehkä siinä, mutta paljon poliisiautoja, tosi pahat niinku roihut ja kaupunki oli niinku kuin, kuin, sotatanner. Mä soitan kaverille, jotka ei ole alalla millään tavalla töissä. Mä soitan kaverille, että mikä meno. Ei, ei täällä mitään, ihan ok. Miten niin ok? Siellä on täys mella, kun kaupunki tulee. No joo, jos sä menet sinne myrskyyn silmään, niin sit se voi tuntua sit, että, mä, että ei, helvetti. Niin kuin, että niin kuin, tiedätkö, nekin, ne pelkää sitä. Että, niin kuin sanoa se, että tämä että, niin ei ole ok. Miten sä arvioisit, jos lukee ruotsalaista mediaa tai sit suomalaista mediaa, että, että kuinka, kuinka hyvin se kuva, minkä, minkä median perusteella voi saada vastaa sitä, mitä se sit on ihan, ihan paikan päällä ja siellä, siellä tota, niin kuin kaduilla sitten. Mulle eilen lähetti Instassa yksi ruotsalainen kaveri viestin. Hän on tota niin, turva-alalla töissä, asunut koko elämänsä Ruotsissa. Ja tota niin, se nyt muutti pari kuukautta sitten Helsinkiin. Niin puhuu auttavasti Suomea. Hyvä liksa ruotsis. teini-ikäinen lapsi, muuttaa Helsinki ensimmäistä kertaa elämässä ja sen takia – että tota, niin hän ei halua kasvattaa lasta, niin lapsi on saatava pois Tukholmasta. Sen palkkati, hyvä liksa Ruotsissa, tuli Suomeen samoihin hommiin, palkka 1700 euroa kuukaudessa tippu palkka, miinus verot, niin se ennen kuin se tuli edes Suomeen. Se joutuu lähettämään sosiaalia ja kelaa jo hakemuspapereita, että saa tukia ja näin Ihminen muuttaa Suomeen töihin, Tukholmasta Helsinkiin, niin se joutuu niin samaan aikaan, kun se on töissä, niin sosiaali asiakkaaksi, että se selviää. Okei, se on, te ette kysynyt sitä. Mutta, tota, niin, ja, jatka, jatka. Ja, mutta tämä samainen ihminen sitten lähetti instassa tota, niin, viestin eilen, just tästä median käyttäytymisestä ruotsissa, että kun tuli niitä tilastoja, että nyt on tänä vuonna ammuttu joka päivä Ruotsissa, niin äh, se, se, se on vain jäävuorihuppe. Ne teki yhden, yhden niin kuin, semmoisen jutun, että tässä on tilastot, olkaa hyvä. Ja totuus on se, että siellä niin ammutaan niin joka, ei siellä joka päivä kirjoita lähellekään, että taas ammutaan, ammutaan. Mutta koska se on arkipäiväistynyt, niin ja mä huomasin että töissäkin. Tukholmassa ammutaan. Ja me... Ei... <tätä> no. oli niin hc yö. Me oltiin totta, niin Farstasta, se on yksi toinen kaupungin osa aika lähellä keskustaa, niin oltiin töissä. Ää, saatiin ensimmäinen, työvuoro alkaa kahdeksan aikaa illalla suurin piirtein, kahdeksan. Saatiin ensimmäinen keikka, joku ammuttu. Ja tulee helikopterit kaikkia. No, okei, okay, se on hoidettu. Yleensä sen jälkeen, sen jälkeen niin kuin palataan asemalle, kun sä oot käyttänyt hirveästi välineitä. Sä menet, niin kuin lisäämään autoon niin työvälineitä ja laittaa vähän siivoamaan autoa. Ja Jumala, just, just ehtii niin painaa itsensä takaisin riviin. Niin seuraava, seuraava ampuminen. Ja seuraavana päivänä se oli pieni. Kaksi ampumista ihan niin kuin viiden minuutin sisällä tai siis lyhyen, lyhyen aikavälin sisään. Ja molemmat ampumiset tuli niin kuin meille niin kuin peräkkäin. Ja tota niin, seuraavana päivänä se oli paikallislehdessä mainita, pieni semmoinen, vähän niin kuin tietysti nämä tekstarit chatit paikallislehdessä, lähetetään jonkun tekstari ja sitten myydään, myydään keittiöpöydän tuolle tuohon. <tuhun> niin kuin että, että se, se, on arkipäiväistynyt niin paljon, että ne ei aiheuta enää otsikot. Sitten toki tuommoiset einartyyppiset jutut, jotka on niin julkisia. Nehän aiheuttaa, tulee sitten isot otsikot. Mutta tämmöinen perusjengi ampuminen, se ei aiheuta enää otsikot. Ja siihen on monta syytä. Ah, se on arkipäiväistynyt ja varmaan just tämä niinku tää, niin niin tää keskustelukulttuuri pelätään niin kun, kertoa sitä totuutta. Ja, ja silloin sama aikaa. Edellisenä päivänä, kun se mun eka kirja julkaisti, edellisenä päivänä se Bild-lehti, saksalainen Bildlehti julkaisi tilastoja, niin äh, suhteetettuna väkilukuun, niin Ruotsi on tällä hetkellä Euroopan vaarallisin maa. ja ruotsalaiset ei kirjoita siitä yhtään mitään. Jos Suomi olisi tilastojen mukaan Euroopan väkivaltaisin ja vaarallisin maa. Mä veikkan, että täällä niin kuin kirjoitetaan sit, mitä helvettiä on tapahtunut. Mutta niin nyt on ehkä vähän alkanut muuttua. Niin kuin mä sanoin, että muutama viikko sitten se Ruotsin pääministeri totesi, että on mennyt todella huonosti. Toihan on melkein pahin tilanne, että tavallaan, koska se on hyväksymistä, asia hyväksymistä, että jos niin kuin katsotaan vaan sormien läpi, että no antaa olla, niin se, ja kuin monelle toi on oikeasti semmoinen maa, missä ne haluaa elää, tai millainen Ruotsi ne haluaa, että se on, niin niin kuin, että jos ei ole edes vielä päästy siihen, että ongelma tunnistetaan ja myönnetään, Joo. niin vähän tulee se fiilis, että ei nyt ihan hirmu hyvin, tai hirmu pitkällä olla vielä tuossa prosessissa oikeasti. Että. Hmm. Ja, ja, niin kuin sanoin tästä kaverista, joka muutti nyt Suomeen, niin, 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 niin sanoin, että minulla on tytär, joka toinen viikko käy kouluja Suomessa, niin jos tulisi sellainen vaihtoehto, että, tai että muuttaisi kaikki eksä ja lapsi ruotsia, lapsi aloittaisi koulut ruotsin, ei ikipäivänä. Ei ikipäivänä. Se on niin hullu paikka Tukholma. Et kun, niinku, ja varsinkin blondi tyttö ja näin, niin sori vaan, niin kyllä mä, mua, mua pelottaisi päästä niin kuin yksin kävelemään jonnekin. Toki hän on vielä niin pieni, mutta kun vähän kasvaa teiniksi ja näin, niin ei, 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 tuu, ei ole semmoista vaihtoehtoa olemassa. Se on, tämä on tavallaan silleen, niin kuin tosi, Jänne just siitä vinkkelistä, että kun musta tuntuu, että suomalaiset on tottunut ajattelemaan, että Ruotsi on melkein vähän kaikessa. Hmm. Tai että Ruotsi on kaikessa melkein, melkein vähän meitä parempi hmm. jollain tavalla. Tai silleen, että Ruotsissa on asiat, asiat paremmin. Joo. Hmm. Tota. Ja kyse rehellisesti oli, oli sitä joskin Sen takia sinne lähetti, että niin kuin just puhuttiin aikaisemmin, että suomalaisia on Ruotsissa melkein 800 000, 780 000. Onhan siellä aina ollut niin enemmän töitä ja rahaa ja huolimatta siitä, että suomalaiset on joskus ollut vähän niin kuin B luokan kansaa, niin se oli silti parempi paikka kuin Suomi. Mutta tota niin, ja mulla itsellä omasta, huolimatta tietystä rasistisesta jutusta, niin kuin hirveän kultaiset muistot Ruotsista silloin, kun mä olin niin kuin siitä kun mä olin lapsi, niin kuin kaikki oli periaatteessa hyvin, rahaa oli – niin kuin Jönporin kalsarit jalassa siellä, heilut <laughs> pelaa tennistä, niin, niin kuin kaikki on silleen hyvin. Sitten me tullaan Suomeen pahimpaa lama aikaa niin kuin että niin tähän oli ihan tosi masentava paikka. Ja sitten kun mä menen ää, takaisin aikuisena Ruotsiin, niin, niin kuin se kulttuuri, se, että mitä helvetti on tapahtunut. Että niin kuin, tämä on huomattavasti huonompi paikka kuin mitä se 90-luvun lama-Suomi. Toki siellä on, niin kuin, mulla on taloudellisesti hyviä, niin kuin, niin kuin se ekonomia voi Ruotsissa hyvin, mutta että, ei se korvaa kaikkea missään nimessä. Niin minkälaista se koulunkäynti Ruotsissa sitten oli? Tai kun just viittasit, että oli, oli näitä, että kiellettiin puhumassa suomea ja. koulumatkalla, mikä, mikä tuntuu silleen aivan päättämältä. Tai että ylipäänsä, että kielletään puhumasta niin sitä kieltä, mitä haluaisi puhua. Mutta että miten, miten muuten, että miten... Miten suomalaisiin suhtauduttiin? Ja Joo, ää... no, on, onhan suomalaiset aina ollut vähän sitä fin porukkaa Suomipiruja. Ja mä niin kuin tietyllä tavalla tapaa sen ymmärrän, että silloin kun se kunnolla alkoi se maasta sinne 60-70-luvulla, että sinne tuli ihan pirusti suomalaisia ja just sitä tehdastyöporukkaa, joka perinteisesti on mielletty vähän niin kuin no, hanttihommiksi. Uh, että kyllä mä niinku tavallaan niinku ymmärrän, että ruotsalaisilla on tullut vähän se semmoinen asennoituminen silloin meihin. Mutta nythän suomalaisena on, mä jopa koen, että mitä arvostetaan, niin kun, et ei, en voi, en voi niinku sanoa, että olisi ikinä nyt aikuisena kokenut tämmöistä niin mentaliteettia päinvastoin. Mm. työntekijöinä arvostetaan tosi paljon ja kyllä myös niin kuin niin kuin suomalaista, uh, vähän niin kuin suoruutta. Et vaikka se niin kuin ruotsalaisen korvaan näyttäytyy ja kuulostaa välillä vähän niin kuin törkeältä, niin mutta ne, ne ymmärtää, että se on vain meidän tapa puhua, että me, meille ei jakseta jauhaa niin paljon. Et me vaan sanotaan niin kuin ehkä, ehkä suorempaa kuin ruotsalainen, Et mitä... Mitä mieltä mä asiasta? That's the end of discussion. Niin se ehkä koetaan, ruotsalaiset kokee sen vähän törkeänä ja juntimaisena, mutta mä koen, että sitä myöskin arvostetaan. Ja, ja tota, niin, nythän on tullut näitä no, niin kuin uusi sukupolvi, että silloin jengi lähti testaihin töihin ja äh, nyt tuntuu siltä, että ruotsalaiset sairaalat pyöritetään ruotsa äh, suomalaisten voi <laughs> Samaa työporukkaa, mutta oli kun työpaikat on vähän vaihtunut. Joo. No, Alkaisiko jo pikkuhiljaa olla tämän jakso aiheet paketissa vai tietysti sivupolueillahan voisi aina haarautua, mutta Joo, vielä kyllä, kyllä, kyllä siis varmaan kysymyksiä olisi vielä, vielä kuinka paljon, mistä voisi puhukin. Varmaan ehkä pitää tehdä sillä, että kutsutaan sinut vielä joku toinen, toinen, kerta kanssa vielä vieraaksi. Mutta ähm, onko jotain semmoista nyt, jos miettii niitä aiheita, mitä ollaan tässä nyt tai mistä saat olet puhunut, niin jotain vielä, mitä tekisi mieli, mieli täydentää tai, tai sitten tuota, tehdä jonkunnäköistä yhteenvetoa? Aa, no sanotaan, näin, että jos niin kuin ammatin näkökulmasta yhteenvetona, niin, niin kun mä, mä olen ehkä, ehkä tuolla somessa, ja jul, ei voi sanoa julkisuudessa, mutta somessa profiloitunut vähän, että mä, mä olen sen puolesta puhuja, että lähtekää kaikki pois täältä. Mä olen edelleen samaa mieltä, että niin kuin, Palkat on paremmat, tietyt, moni muu asia on esimerkiksi Ruotsissa paljon paremmin kuin Suomessa, mutta täällä on myös todella paljon hyviä asioita. Jo ihan pelkästään ammatin näkökulmasta, että se ei se raha ikuisesti korvaa kaikkea. Että, että jos ei ole pakko taloudellisesti lähteä, niin sitten voi miettiä kaksi kertaa, koska täällä, täällä on myös tietyt asiat paljon paremmin kuin Ruotsissa. Joo, kiitos Kari sulle tästä haastattelusta. Kiitoksia. Joo, kiitos verailusta. Kiitos kutsusta. Ja kiitos katselijoille ja kuuntelijoille ja laittakaa taas tuttuun tapaa kommentteja tulee YouTuben puolella ja jos kuuntelit podcast niin voi tulla vaikka Twitter- tai Instagram-tileille keskustelemaan. Ja me nähdään seuraavassa jaksossa. Moi moi!